Mun nimi on Anna Kisko. Mä olen Oulun yliopistolla töissä lehtorina. Oulun yliopistolla lehtorina niin tarkoittaa sitä, että mä oon Oulun yliopistossa. Sitten sieltä kun mennään aleskäsin, päästään teknilliseen tiedekuntaan ja sieltä alaspäin päästään konetekniikkaan ja sieltä myöskin sitten alaspäin niin päästään materiaali- ja konetekniikkaan. Ja siellä mä toimin nyt sitten opetuspainotteisissa tehtävissä. Lukiossa mä oon aina kiinnostanut matikka ja fysiikka. Mutta toisaalta mä myös tiedostin sen, että se voi olla jossain määrin liian semmoista teoreettista mun makuun, niin mä haluaisin myös jotakin vähän enemmän tekemistä siihen. Ja koneet on myöskin ollut semmoinen, mikä mua on aina inspiroinut. Se on jotenkin hirveän mahtavaa, että miten pystytään valmistamaan joku iso nosturi tai auto tai vastaava. Niin näin ollen mulle se oli aika luonnollista, että pyritään sitten yhdistämään tämmöisiä eri osa-alueita. Ja näin ollen sitten hakeuduin tänne tekniikan alalle ja konetekniikkaa opiskelemaan. Kun mä aloitin konetekniikan Oulun yliopistossa, niin siellähän pystyy myös valitsemaan eri suuntautumisvaihtoehtoja. Sieltä mä sitten päätin valita materiaalitekniikan. Ja syy siksi, miksi mä valitsin tämän materiaalitekniikan, oli se, että just edellä mainitut autot ja vastaavat, niin niissä tarvitaan ihan hirveästi erilaisia materiaaleja. On lujempia teräksiä ja sitten taas on sitkeämpiä teräksiä. On paljon erilaisia materiaaleja ja metalleja, mitä siellä tarvitaan. Ja mun mielestä se on aina ollut hirveän mielenkiintoista, että miksi asia on näin? Miksi me tarvitaan erilaisia materiaaleja? Tällä materiaalitekniikan opintojen loppuvaiheella täytyy tehdä diplomityö. Tämän diplomityön minä tein Outokummulle, eli ruostumattoman teräksen valmistavaan yritykseen. Oikeastaan siellä ensimmäisiä kertoja mä pääsin tähän tutkimuksen makuun. Eli tavallaan siellä mulle annettiin projekti, mistä mun pitää tämä diplomityö tehdä. Mulle annettiin selkeät tavoitteet ja annettiin tietyt semmoiset piirteet, minkä puitteissa tämä työ täytyy tehdä. Totta kai mulla oli siinä apujoukkoina Outokummun henkilöstö, jotka oli ihan älyttömän mukavaa porukkaa ja siinä oli tosi mahtava tiimi, jossa sai tehdä töitä. Ja tässä nyt sitten ensimmäisen kerran tosissaan pääsin siihen tutkimukseen käsiksi, että millaista on tehdä tieteellistä tutkimusta. Ja se oli niin kiinnostavaa ja mielenkiintoista, että mä päätin, että tämä on se, mitä mä haluan tehdä tulevaisuudessakin. Sen jälkeen sitten aloitin väitöskirjan tekemisen täällä materiaalitekniikalla ja siihen kuului tätä tieteellistä tutkimusta. Eli mulle jälleen kerran annettiin raamit, minkä puitteissa sain suhteellisen vapaasti valita, mitä tutkitaan, miten tutkitaan ja analysoida tuloksia ja raportoida niitä eteenpäin. Ja sitten väitöstyön jälkeen, niin sen jälkeenhän mä siirryin pääsääntöisesti opetuspainotteisiin tehtäviin. Mä oon täällä materiaali- ja konetekniikalla lehtorina. Se tarkoittaa sitä, että mä oon opetuspainotteisissa tehtävissä. Mä pidän opiskelijoille opetusta ja se opetuksen pitäminen tarkoittaa sitä, että mä oon vastuuhenkilö niillä kursseilla, mitä mä pidän, suunnittelen mitä opetetaan, miten opetetaan, mitkä on ne menetelmät, mitä käytetään, minkälaisia tehtäviä käytetään oppimisen edistämisessä ja myöskin se, että miten oppimista ja osaamista arvioidaan ja myöskin se, että annetaan sitten opiskelijoille palautetta oppimisesta. Et kun se tutkimus on tosi mielenkiintoista, niin mä en missään nimessä ole halunnut sitä tutkimusta sitten kokonaan unohtaa tai jättää sikseen. Toisaalta myöskin sitten sillä tavalla, että mä itse teen tieteellistä tutkimusta, niin mä pystyn myös niitä uusia tutkimustuloksia niin hyödyntämään suoraan tässä opetuksessa. Opettaminen on mun mielestä hirveän mielenkiintoista siinä mielessä, että saa olla meidän opiskelijoiden kanssa tekemisissä. He on hirveän mukavia, fiksuja ja osaavia tulevia alan ammattilaisia. Eli ihmiset on se, mikä mua motivoi tässä opetustyössä. Se, mikä on ollut tosi mahtavaa mun urapolulla, on se, että mä oon aina saanut Oulun yliopistossa tehdä sitä, mitä mä oon itse halunnut. Mulla on ollut aivan mahtavia esimiehiä, ja he on aina kuunnellut sitä, että mitä mä sanon, että mikä mua inspiroi, ja mikä motivoi, ja mitä mä haluaisin tehdä tulevaisuudessa. Haluan perehtyä lisää pedagogisiin asioihin. Mulla on ollut mahdollisuus opiskella pedagogiaa. Eli mä haluan opettajan pätevyyden, koska mä näen, että se antaa mulle paremmat eväät toimia jälleen kerran parempana opettajana. Mitä muuta mä haluan tulevaisuudelta? Mä haluan tehdä tutkimusta, koska se tutkimus on osittain sitä, että kukaan toinen maailmassa ei ole ikinä tutkinut niitä asioita, mitä me tutkitaan. Et aina kun aloitetaan tutkimusprojekti, kysytään, mitä uutta tässä on. Niin minusta se on mahtavaa, että
pystyy olemaan se, joka luo maailmaan uutta tietoa, jota pystytään hyödyntämään ihmiskunnan kannalta. Mikä on mun mielestä myös ihan mahtavaa on se, että kun me saadaan lujempia ja sitkeämpiä materiaaleja, niin me pystytään sen avulla säästämään myös tosi paljon kaikissa polttoainekuluissa. Mun mielestä tänne alalle tarvitaan erilaisia tekijöitä, jotka tulee eri taustasta, koska sillä tavalla me saadaan yhdessä tehtyä parempia tutkimustuloksia, päästään parempiin ratkaisuihin. Ja sitten myöskin se, että kun ihmiset tulee erilaisista taustoista, niin heillä on jonkinlainen semmoinen oma erilainen näkemys asioihin. Ja niitä kun me pystytään yhdistämään, niin sillä tavalla tämä homma lähtee mun mielestä eteenpäin ja kehittyy huomattavasti.